Mä oon muun nyt taas, että kun mun meni ihan... Voi, meni ihan alas. Älä niistä, miksi sä olet niistä nyt kuvia, kun otan näistä. No niin. Niin, että sä nää, tää on, niin se, tää on se mun normi. Sit tää on semmonen, tiedät sä... Niinku... Välillä vielä. Ei jaksa keskittyä niin. Hei, mä oon taas vetänyt niinku... Ei, nyt mä vedin mun parhaan tuloksen. Mä oon vetänyt 8. Ja tässä ihan kuvatodiste, että en kusettanut. Sitten on mennyt taas vähän huonosti, että täällä on 2 tälle reunalla. No mut sitä sattuu. Se on ehkä eka ja vika laukaus. Tässä. Aivan. Eka se on jännitti ja vika se jaksa keskittyä. Nyt vielä lisää. Sulla on revolveri ja mä jatkan tällä helpolla pyssyllä. Joo. Joo, Rudi ampuu tossa vieressä siis vähän isommalla aseella. Niin se paine siis tuntui mulla tossa vieressä niin kovalta, että mä niinku fyysisesti tunsin sen, mikä oli ihan hurja fiilis. No miltäs tuntui isompi pyssy? Revolveri. Se tuntui hauskalta. Hauskalta? Joo. Millä lailla hauskalta kuvalle enemmän? En mä tiedä. Se on vaan se fiilis. Kivempi. Vitsi, se mulla tuntui siis mun kopissa se paine, mikä siitä tuli. Joo, se on tosi iso. Siis se mä olin ihan silleen, että mitä helvettiä. Joo, ja sit se... Musta tuntui, että mun niinku puutu mun kasvot tyyli siitä, tai jotenkin silleen... Sit nois niinku pistooleissa enemmän sit se paine myös. Mun mielestä se menee silleen, niinku, että se menee sinne iskurista voimaa. Eli se ei tunnu niin lailla, mutta jos revolverissa ei purkaudu niinku mihinkään tollaiseen liikkeeseen, niin sit siinä on... Tuntuu kovemmat spamaus. Niin mä oon ymmärtänyt, että se menee ja siitä se ainakin vähän tuntuu. Siinä mut tuntuu sun käsis ihan silleen. Niin ehkä aika ainoa tossa revolverissa on, mikä tekee se, että koska se ote ei oo mun mielestä niin hyvä kuin pistooleissa. Niin. Niin se on vähän liukkaampi tavallaan. Mutta siis tälleen mä osuin. Mutta siis aika hyvin. Kuitenkin siis... hyvin tuolla. Mä vaan kuitenkin vähän, niin. Ihan vähän hannasin alussa, kun siitä on aikaa, kun on tullut ammuttua. Mut tässä on isommat reijät siis. Niin. Mut ihan hyvin tommosella pyssyllä. Kyllä. Mä pelkään, että... Nyt on Rudille vikakierros ja toi ase, mikä se on kädessä, on todella jäätävän näköinen. Siis niin sanottu Goliatti. Ei muistaakseni paljon. Aika herkkä. Silti molemmilla käsillä vaan lujaa. Vittu. Jumala, mikä ääni ja pamaus. Mitä vittu? Siis toi paine tuntui tässä, vaikka mä olin niinku 2 metrin päästä Rudissa se paine tuntumassa. Käydään hakemaan taulut pois. Huhu. Niin lapatkaa suojattua pois, että käsi omille paikoille, täytyy noi taulut takaa. Siis mitä vittua? Mä laitin melkein silmät kiinni kuin pikku tyttö, kun mä ammuin. Niin, no mä siis... hävettää myöntää, mutta mä oon ampunut Desert Eaglein kerran aikaisemmin useamman laukauksen. Se tavallaan pitäisi tottua eikä pari laukausta. Se, niin kuin... Ai Desert Eagle, mä sanoin sen Goliatiksi. Sä voit sanoa sitä Goliatiksi. Se on ihan hyvä nimi sille kanssa. Herranpieksi. Siis toi oli jäätävä. Tän saa niinku itelle ottaa. Se on hyvä. Oi oi. Kotiin, nyt vaan kotiin se vastatoimistot tänne seinälle. Mä oon helvetin gangsta. Boom, tälleen käy, kun se avautuu meille.